Mitä sitten? Olemmeko me parempia kuin he? Ei, ei suinkaan, sillä me olemme ennenkin todistaneet sekä juutalaiset että pakanat, että he ovat kaikki synnin alaisia. Niin kuin kirjoitettu on, ei ole ketään vanhurskasta, ei yhtäkään. Ei ole ketään, joka ymmärtää. Ei ole ketään, joka etsii Jumalaa. He ovat kaikki poikenneet tieltä, he ovat yhdessä tulleet kelvottomiksi. Ei ole ketään, joka tekee hyvää, ei yhtäkään. Heidän kurkkunsa on avoin hauta, kieliään ovat käyttäneet petokseen. Kyykäärmeiden myrkky on heidän huultensa alla, joiden suu on täynnä kirousta ja katkeruutta. Heidän jalkansa ovat nopeat vuodattamaan verta. Tuho ja kurjuus ovat heidän teillään, ja rauhan tietä he eivät ole tunteneet. Heidän silmiensä edessä ei ole Jumalan pelkoa. Nuo me, jakeessa 9, ovat juutalaisia, ja sitten he ovat noita pakanoita, ei-juutalaisia. Tuo kysymys jakeessa 9 on, ovatko juutalaiset parempia kuin pakanat? Paavalin vastaus on, ei todellakaan. Sekä juutalaiset ja pakanat ovat synnin alaisuudessa. Tuossa luvussa 1 hän todisti, että pakanakansat olivat kaikki syntisiä. Luvussa 2 hän todisti, että juutalaiset olivat kaikki syntisiä. Johtopäätös on se, että ei ole yhtäkään vanhurskasta, ei yhtäkään, jae 10. Ei ole yhtään, joka tekee hyvää, ei yhtäkään, jae 12. Myöhemmin tässä luvussa se tulee olemaan, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja jääneet vajaaksi Jumalan kirkkaudesta, jae 23. Nuo ovat universaaleja syytöksiä koko ihmisrodulle. Tuo etu, mikä juutalaisilla on pakanoihin nähden jakeessa 1-2, ei muuta tuota asiaa. Jokainen on syyllinen, ei ole yhtään poikkeusta. Tuo kaikki voi kuulostaa tosi kovalta puheelta, mutta tuo on se, mitä Jumala sanoo ja ajattelee ihmisistä. Sinä et tee siinä poikkeusta. Sinä et ole sen parempi kuin kukaan muukaan syntinen maan päällä. Mutta kuitenkin samaan aikaan, jos se yhtään lohduttaa, et ole myöskään yhtään huonompi. Kaikki ovat pahoja. Tasoja voi tietysti vaihdella sitten, mitä jokainen käytännössä toteuttaa ja tekee pahuudessaan, mutta kaikki ovat pahoja. Ei ole ketään, joka ymmärtää ymmärtäväistä. Ei ole ketään, joka etsii Jumalaa. Ja ei 11. Tuo vanha testamentti sanoi, että me olemme kaikki niin kuin saastainen asia, ja kaikki meidän vanhuskautemme on kuin viheliäiset ryysyt. Jesaja 64:6. David sanoi, jokainen ihminen hänen parhaassakin tilassaan on kaiken kaikkiaan turhuus. Psalmi 39:5. Joku voi olla parhaassakin tilassaan ja on silti turhuutta. No mitä tuo viimeinen lause nyt sitten oikein tarkoittaa? Se tarkoittaa myös sitä, että Pietari, Jaakob ja Johannes eivät olleet mitään. Se tarkoittaa sitä, etteivät maailman suurmiehet ja naisetkaan, ketä sitten ikinä onkin, kaikkein parhaimmillaankin, niin ovat absoluuttisen positiivisesti ei mitään. Jos voit ottaa kaikkein pyhimmät kristityt, jotka tunnet ja tiedät, ja vaikkapa John Bunyanin ja monia muita tällaisia tunnettuja, John Wesleya ja George Whitefieldia ja monia tämmöisiä herättäjiä, D.L. Moodya, ketä sitten Suomessa onkin ollut herättäjiä ynnä muita, niin heidän parhaimmassa tilassaankin niin he eivät ole minkään arvoisia. Tuo on aika kauhea asia sanoa ihmisestä, eikä sitä mielellään sanoisi kenellekään, jos nyt viitsii peilin edessä sanoa itselleenkään. Tuo on niin kauhea asia, että monien täytyy ruveta tekemään uusia raamattuja ja kääntelemään, vääntelemään asioita vedoten johonkin
hepreaan ja kreikkaan, arameaan, ties mihin kieleen aina milloinkin, joka sitten saa väen ajattelemaan, että he ovatkin hyviä, vaikka he eivät kuitenkaan ole. Eli parempi olla tässä rehellinen, sanoa asia suoraan niin kuin se on Jumalan edessä, kuin ruveta sitten selittelemään jotain muuta ja suorastaan valehtelemaan, jolloin vedetään itseään vielä enemmän vessanpytystä alas niin sanotusti. Asia on periaatteessa niin kauhea, että täytyy olla suoranainen jopa muutamien sukupolvien aikainen saarnaajien ja pastoreiden ynnä muiden Raamatun opettajien määrä, joiden lähes ainoa tehtävä on yrittää hemmotella ja vähentää noita asioita seurakunnalleen, kirkkokunnalle ja sanoa, älkää pelätkö, älkää olko huolissanne, kaikki tulee menemään hyvin. Jos et ole pelastunut, niin kaikki ei tule todellakaan menemään hyvin. Ne voi aikansa tuntua, että nyt menee hyvin ja kaikkia kivaa ja niin poispäin, mutta näin ei tule loppupeleissä käymään ja voi sanoa, että elät koko ajan laina-ajalla ja se on kuin tollainen yksi tuulen henkäys ja ruohon korsikun katkeaa, kun ihminen täältä yhtäkkiä pois lähtee. Jos olet pelastumaton, niin asiat eivät todellakaan ole hyvin. Jos et ole pelastunut, niin olet menossa helvettiin. Tuo on se, mitä sinulle tulee tapahtumaan. Näin rehellisesti suoraan sanottuna. Jos olet pelastunut, niin tässä on eräs asia, joka on syytä muistaa. Vaikka se on tärkeää muistaa se, että vaikka oletkin pelastunut, niin olet silti perusteiltaan paha. Herra vain juuri pelasti pahan ihmisen, siinä kaikki. Ei ole mitään hyötyä siinä, että yrittää teeskennellä, että olet jotenkin hyvä. Kohtaa tuo asia. Jos haluat saada jonkun siunauksen, niin hyväksy se, että olen silti turmeltunut, mutta siunattu olkoon Jumala, olen pelastunut joka tapauksessa. Tässä vaiheessa nousee kysymys tietenkin, entä sitten ihmiset, jotka tekevät hyviä tekoja? On paljon hyviä tekoja, tekeviä ihmisiä, jotka eivät sinänsä vaikuta mitenkään pahoilta, eivätkä ole tehneet pahaa, eikä ole pahoja aikeita ja tuskin aloittaisivat sotia tai varastaisivat mitään toisen kotoa tai ryöstäisivät tai murhaisivat. Mutta kuitenkin, jos ajatellaan vaikka on joku palomies, joka riskeeraa elämänsä pelastaakseen vaikka lapsen palavasta rakennuksesta, niin eikö hän tee silloin hyvää? Entäpä sitten sellainen väki, joka kuluttaa elämänsä siinä, että auttaa toisia ihmisiä? Eikö tuo ole hyvän tekemistä? Eikö tuo lennä jotenkin kasvoille tuo, että ei ole yhtäkään, joka tekee hyvää, ei yhtäkään? No, kun Paavali sanoi, että hän puhuu ihmisen suhteesta Jumalaan, tuossa suhteessa Jumalaan on useita asioita, jotka estävät pelastumatonta ihmistä tekemästä lainausmerkeissä hyvää hengellisessä mielessä. Ensimmäinen asia on, kun ihminen toimii suhteessa Jumalaan, niin hänen täytyy toimia tällaisten pyhien prinsiippien tavoin. Jos Jumalan tulee hyväksyä se, mitä sinä teet, niin silloin sinun tuo toimintasi tulee perustua siihen, mitä Jumala sanoo, ei siihen, mitä ajattelet tai tunnet, että on oikein. Monet hyvät teot, mitä ihmiset tekevät, ne eivät ole missään suhteessa Jumalaan ollenkaan, koska tuo motiivi niiden tekemiselle ei ollut se, mitä Jumala sanoi. Seuraavaksi hyvät tuommoiset teot tulee tehdä oikeassa hengessä. Ne tulee tehdä tällainen oikea loppu
näköpiirissä. Monenlaisia hyviä tekoja on varmasti tehty, mutta kuitenkaan tuo henki niiden takana ei ole ollenkaan oikea. Eli se, mikä olisi Jumalalle mieluista. Jotkut ihmiset tekevät hyvää, koska he pelkäävät tehdä pahaa. He uskovat, että Jumala rankaisee heitä heidän synneistään. Niinpä he tekevät hyviä tekoja, jotta pysyisivät pois helvetistä, näin ajattelevat. Tuo motiivi ei ole hyvä. Tuo ei ole hengellinen motiivi. Jotkut ihmiset tekevät hyvää, koska he ovat liian vanhoja tai liian huonossa kunnossa tai liian heikkoja tekemään pahaa. Heillä ei ole enää energiaa tehdä syntiä niin kuin he tekivät, kun he olivat nuorempia. Kaikenlaiset säryt ja kehon kivut estävät heitä nauttimasta heidän synnistään, niin kuin he aikaisemmin tekivät. Ja toisaalta asenne saattaa muuttua, mitä vanhemmaksi tulee. Saattaa olla, että ajan saatossa, mitä vanhemmaksi tulee, niin näkee niin sanotusti laivansa, jotka on lähettänyt nuoruuden päivinään tulevan takaisin. Ja ne on lastattu kuolleilla simpukoilla, vanhalla kahvilla, rasvaisilla ryysyillä ja lääkejätteellä. Monet ihmiset ovat päässään ajatelleet, että voisivat estää tuon laivan saapumasta, eikä halua sitten purkaa tuota sisältöä. Hän on jo kauan sitten hän kylvänyt, mitä on kylvänyt, ja nyt hän epätoivoisesti rukoilee, ettei tarvitsisi niittää. Mikä on tuossa ongelmana? Tuo kylvön ja niiton laki. Hän ei halua niittää sitä, mitä on kylvänyt. No mitä hän tekee? Hän alkaa tekemään hyviä tekoja siinä toivossa, että ne alkaisivat itää yhdessä yössä ja hän voisi sitten jättää huomiotta kaiken muun, mitä hän on niittänyt. Ja noilla hyvillä teoillaan niitä sitten jotenkin saada paikkailtua. Tuo ei ole se, miten se toimii. Eikä se toimi Jumalan suuntaankaan myöskään. Jotkut ihmiset eivät tee pahoja asioita, koska heillä ei ole rahaa tehdä sitä, mitä haluaisivat. Kaiken kaikkiaan voi sanoa, että ihminen, joka ansaitsee nyt vaikka 150 000 € vuodessa tai vaikka enemmän, hänellä on varaa tehdä enemmän pahaa kuin joku, joka tienaa vaikkapa 35 000 € vuodessa. Jos mennään ajassa taaksepäin aina vuoteen 2011, tuonne syyskuun 11. päivään, kun nuo Yhdysvalloissa nuo kaksoistornit pommitettiin alas, niin siellä oli paljon poliiseja ja palomiehiä New Yorkissa, jotka tekivät paljon rohkeita asioita. Mutta tässäkin voidaan katsoa sitä, mikä henki siinä on läsnä. Monet heistä tietenkin tekivät sen velvollisuuden tunteesta. He olivat tavallaan töissä siellä. Tuo ei ole mikään oikea motiivi Jumalan edessä. Jotkut esimerkiksi armeijoissa toimivat sen mukaan, mitä heidät on treenattu tekemään. He vastaavat niin kuin tavallaan tuohon tilanteeseen, niin kuin vaikka Pavlovin koirat. Heidät on koulutettu toimimaan tietyllä tavalla ja vastaamaan asioihin tietyissä olosuhteissa. Jotkut eivät halua tuollaisissa tai jossain muissa tilanteissa näyttää pelkureilta kavereidensa edessä, niinpä he sitten yrittävät leikkiä miestä, lainausmerkeissä. Eivät niinkään Jumalalle, vaan tuon vertaispaineen vuoksi. Tämä sopii hyvin moneen eri ihmisen tilanteeseen. Kaikki tuo näyttää sen, että on suuri tuommoinen juopa parhaankin ihmisen ja Jumalan välillä. On eräs hengellinen laulu, jossa lauletaan, että on niin korkealla, ettei voi sitä ylittää. Niin leveä, ettei voi
päästä siitä yli ja niin matala, että et voi mennä sen alitse, vaan sinun täytyy mennä sinne sisälle. Ja siinä se totuus onkin. Ainoa asia, mikä voi tuoda sillan tuon juopan väliin, Jumalan ihmisen väliin, on Jeesuksen Kristuksen sijaiskuolema. Sinä joko et siirry kuolemasta elämään uudessa syntymässä, tai sitten sinä pysyt kuolleena synneissäsi. Herra on ainoa, joka voi antaa sinulle oikean motiivin tuota palvelua varten. Jopa silloin, kun on kyseessä pelastunut mies tai nainen, niin täytyy silloinkin, on hyvä katsoa nuo motiivit, koska tuo vanha luoto on silti edelleen sinussa. Se liha. Eräs vanhan ajan piispa nimeltään Berkeley sanoi kerran näin, että kun rukoilen, teen syntiä. Kun saarnaan, teen syntiä. Minun todellinen katumuksenikin tulee uudelleen katua. Ja kyyneleeni tulee pestä Kristuksen veressä. Tuossa on melkoinen lausunto, voisi sanoa, pyhältä mieheltä. Nuo monet karismaatikot, jotka ovat ihan sekaisin näissä asioissa, ovat usein puhumassa Pyhän Hengen voimasta, kun he eivät itse asiassa tiedä Pyhän Hengen voimasta yhtään mitään. Kun tulet mitä lähemmäksi Pyhää Henkeä ja annat hänen kontrolloida sinua, niin ensimmäinen asia, minkä tulet huomaamaan, on se, että kuinka onneton, alhainen roskakasa sinä todellakin olet. Mitä lähemmäksi tulet Jumalaa, niin sitä lähemmäksi pääset myös perkelettä. Se on totuus. Ihminen, joka tulee lähelle Jumalaa, tietää tasan tarkkaan, mitä hän on. Tiedätkö, kuinka paljon sinun katumuksesi on yksinkertaisesti murhetta siitä, että jos olet jäänyt kiinni jostain synnistä? Etkö huomaa sitä, että kuinka paljon siitä on surua siihen, mitä on ollut tuhlattuja vuosia, ja siihen, kuinka vähän sinulla on aikaa jäljellä? Se on kaikki itseä. Minä itse. Tuo minä itse on hirviö. Ja 11 sanoo, ei ole yhtäkään, joka ymmärtää. Ei ole yhtään, joka etsii Jumalaa. Kaikki uskonnot maailmassa, mitä niihin tulee, niin jotkut ihmiset luulevat, että ihmiset etsivät Jumalaa. Ja tuo on tavallaan totta tietyssä mielessä. Tuo tosiasia siinä on se, että kun he etsivät Jumalaa, niin he eivät ole etsimässä totuuden Jumalaa Raamatussa, joka on mainittu. He ovat etsimässä Jumalaa, jonka kanssa he voivat tulla toimeen, joka sopii heidän kuvioihinsa, heidän motiiveihinsa, heidän elämäntapaansa. Ihmiset käyvät maailmalla niin tuollaista soppailemassa erilaisia jumalia. He ovat etsimässä Jumalaa, joka sopii heidän vallattomuuteensa. He haluavat Jumalan, jonka he voivat soveltaa heidän omaan uskoonsa. Muhammed poimi sieltä kuun Jumalan 3 tyttärellä. Se sopi hänen kuvioihinsa. Tuollainen ouijalauta, jota jotkut haluavat käyttää, jossa sitten niin sanotusti jotkut henget antavat sitten jotain ilmoituksia, tai ainakin näin olisi tarkoitus, saattaa antaa sinulle tarpeeksi tarkkoja vastauksia siten, että tulet siitä riippuvaiseksi. Näin joillekin on käynyt. Sitten kun olet jossain epätoivoissa tilanteessa, niin se saattaa johtaa sinut vaikka murhaan tai itsemurhaan, joka olisi ainoa tie sinun tilanteestasi.
Se on vähän niin kuin viina ja huumeet. Se saa sinut addiktoitumaan siihen ja sitten lopulta pettää sinut. Tuo Ouija-lauta, niin kuin me nyt sen sanomme, niin tulee ranskan sanasta oui, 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 tarkoittain kyllä. Ja saksan kielen sanasta ja, kyllä. Niinpä se on kyllä kyllä lauta. Miksi? Tuo kyllä on ensimmäinen sana, jota perkele käytti Raamatussa. 1 Mooses 3 ja 1. Kyllä onhan Jumala sanonut ja niin edelleen. Jotkut ovat saaneet kaikenlaisia vastauksia tuosta kyllä kyllä laudasta, mutta en suosittele sen käyttöä kenellekään. Se on yksi tapa siihen, että voi yrittää elää erossa Jumalasta ja hakea vastauksia jostain täysin muualta. Katsotaan jaetta 12 vielä. Ei ole yhtäkään, joka tekee hyvää. Ei yhtäkään. Tuo on täysin negatiivinen tuollainen syytös koko ihmiskunnalle. Tuo ei ole se kyllä kyllä niin kuin Ouija-laudassa, vaan se on ei ei. Raamattu tekee selkeän tuomion koko ihmiskunnalle. Alkaen jakeesta 13 Paavali kuvaa, kuinka synti on vaikuttanut kehon eri osiin, ja kun hän pääsee siitä läpi, niin hän ei jätä mitään mielikuvituksen varaan. Heidän kurkkunsa on avoin hauta. Mitä laitat tuonne hautaan? Kuolleita asioita. Mitä sinä laitat alas tuonne kurkkuun? Kuolleita asioita. Laitat sinne kuolleita sikoja, kuolleita lehmiä, kuolleita kanoja, kuolleita kaloja. Sinun suusi on, voisi sanoa, hautausmaa. Heidän kielellään he ovat pettäneet. Kyykäärmeiden myrkky on heidän kieltensä alla, joiden suu on täynnä kirousta ja katkeruutta. Ainoastaan sinun kurkkusi ei ole hyvä. Ei mikään osa sinun suustasi ole yhtään hyvä eikä sen parempi. Kun Paavali sanoo, heidän kurkkunsa on avoin hauta, niin hän lainaa psalmiluku 5 ja 9. Ja psalmiluku 5 ja 9 sanoo, ei ole uskollisuutta heidän suussaan. Toisin sanoen, suu ei ole uskollinen sanomaan asioita, mitä Jumala sanoo. Kun se jättää itsekseen, niin se ei runsaasti ilmaise asioita niin kuin ne ovat, niin kuin se on. Jobin kirja 26 ja 3. Tuo kielen petos on tuommoista imartelua. Tuolla katsotaan psalmi luku 5 ja 9. Ja Salomon jatkuvasti varoittaa tuosta imartelijasta, joka pettää ihmisiä. Sananlaskut luku 2 ja 16, luku 7 ja 5, luku 20 ja 19, luku 26 ja 28, luku 28 ja 23 ja luku 29 ja 5. Nuo kielen synnit on mainittu useammin Raamatussa kuin mikään muu synti, pois lukien epäjumalan palvelus. Tuo määrittävä jae tuohon kieleen on Jaakobin luku 3, jossa kielen on sanottu olevan vääryyden maailma ja se turmelee koko kehon. Jaakobin kirja luku 3 ja 16. Adolf Hitler aiheutti kuoleman noin 40 miljoonalle ihmiselle toisessa maailmansodassa. Ja ainut laukaus, jonka hän koskaan silloin ampui koko sodan aikana, oli hänen omasta päästään. Se oli se, mitä hän sanoi, joka sai aikaan tuon 40 miljoonan kuoleman. Suu on täynnä kirousta ja katkeruutta. Jaakob sanoo, samasta suusta
lähtees siunaus ja kirous, Jaakob luku 3 ja 10. Ja sitten hän lisää, veljeni, nämä asiat eivät pitäisi olla näin. Mitä sitten on tuo kiroaminen? Voitaisiin ajatella, ettei tuollaista kysymystä tarvitsisi kysyä, mutta ihmiset tänäänkään eivät paljoa ajattele. He vain päästävät suustaan ulos kaikenlaista, eivätkä edes ajattele, mitä he sanovat. Kun kiroat jotakin, niin olet pyytämässä tavallaan Jumalaa tuomaan tuollaisen pahan tuon asian päälle tai henkilön päälle. Kun kiroilet, niin käytät usein Jumalan nimeä, joko sitten sanot sen tai et. Neljäs käsky sanoo, älä ota Herran sinun Jumalasi nimeä turhaan, sillä Herra ei pidä häntä syyttömänä, joka ottaa hänen nimensä turhaan. Toinen Mooses 27. Ja tuo testikohta tähän löytyy 3 Mooses luku 24:11, jossa tuo kaveri tuolta Daanin heimosta pilkkasi Herran nimeä ja kirosi. Tuo rangaistus tuosta silloin oli kuoleman tuomio. 3 Mooses luku 24 ja 14:16. Samoin kuin murhasta, 3 Mooses 24:17. Jos Jumala tappaisi tänä päivänä, nyt tässä armonajassa, jokaisen ihmisen, joka nyt täällä kiroilee, niin voisit varmasti kävellä Vantaalta Helsinkiin ruumiskasojen päällä ilman, että tarvitsisi paljon koskea tuonne maahan ollenkaan. Eräs kristitty kysyi mieheltä, jolle hän teki töitä. Luuletko, että Jumala voi vastata tuohon rukoukseen? Mihin rukoukseen, hän kysyi. Tuo toinen mies kysyi. Kristitty sanoi, kuulin sinun pyytävän Jumalaa kiroamaan tämän paikan. Tuo saattaa saada jonkun ajattelemaan. Se, että joku ihminen on uskonnollinen, ei muuta sitä tosiasiaa, että tulee sieltäkin kirouksia ja katkeraa suuta. Suurin tällainen tunnustava kristillinen kirkko maailmassa on roomalaiskatolinen kirkko, joka on laskenut 125 kirousta jokaisen baptistin, metodistin, episkopaalin, presbyteerin, helluntalaisen ja monen muun hindulaisen, buddhistin ja muslimin päälle tässä maan päällä. Tai jos olet todellinen kristitty, joka haluaa välillä vähän kiroilla, puhua jotain rumia aika ajoin, tai jos olet kiroillut oikein tavan mukaan ennen kuin pelastuit, niin on melkoinen oman tunnon työ ja suoranainen konsertti, jotta voisit kontrolloida kieltäsi. Jos koet, että on jotain sanottava silloin, kun sattuu jotain pahasti, niin koeta laittaa vaikka siunaussana sinne vaikkapa kirouksen sijaan. Jos lyöt vaikka sormeesi vasaralla, niin pyydä Jumalaa siunaamaan se. Kaiken kaikkiaan tuo kiroilu ei kuitenkaan auta siihen yhtään sen enempää. Jos isket varpaasi tai satutat itsesi johonkin, niin huuda vaikka kunnia Jumalalle. Niin ainakin teet jotain hyvää, joka on sitten tuon pahan sijaan, että et ainakaan turhaa sitten kiroile. Hyvin herkästi siinä tuollaisessa tilanteessa jo kirous lähtee, mutta voi käyttää senkin ajan ja tilanteen Jumalan kunniaksi ja ylistämiseen, vaikka itse asia ei varmasti tunnu hyvältä, jos sattuu. Takaisin jakeeseen tuonne 15. Jalat eivät ole hyvät myöskään. Nopeat vuodattamaan verta. Sanalasku 6 ja 18. Yksi kuudesta asioista, jota Herra vihaa, ovat jalat, jotka ovat nopeat juoksemaan pahuuteen. Jakeet 16-17. Tuo ihmisen tie ei ole oikea. Jakeen 16 tiet
jotka ihmiset ottavat, ovat täynnä tuhoa ja kurjuutta. Sanalaskuluku 14 ja 12 on tie, joka näyttää oikealta ihmiselle, mutta sen loppu ovat kuoleman tiet. Ilman Jumalan ilmestystä ihminen ei luonnostaan tunne Jeesusta Kristusta, eikä tuota, mitä Johannes 14.6 sanoo, tuota tietä, totuutta ja elämää. Tietenkin tuo jakeen 17 rauha tässä tapauksessa ei ole vihollisuuksien lakkaaminen sodassa. Se on rauha Jumalan kanssa, roomalaisluku 5 ja 1. Rauha, joka tulee ihmisen sieluun tietäen ja seuraten Herraa. Mutta pahin tuomio tässä jakeessa on jae 18. Tässä kappaleessa jae 18. Ei ole Jumalan pelkoa heidän silmiensä edessä. Kun ihminen hylkää Herran pelon, niin hän on hylännyt kaiken viisauden. Jobin kirja 28.28. Sanalaskuluku 9 ja 10. Ja tiedon sanalaskuluku 1 ja 7. Kun ihminen tai joku maa, valtio hylkää Herran pelon, niin silloin Herra antaa tuon ihmisen tai tuon maan, antaa mennä omia teitään, kun se tuhoutuu. Sanalaskuluku 1, jakeet 31-32. Ja tuo on juuri se ja sitä, missä tänään elämme. Tiedätkö mitä? Jos jokainen tässäkin maassa eläisi niin kuin todellisen raamattuuskovan tulisi elää, niin sinun ei tarvitsisi lukita ovia yöksi. Voit jättää auton ovet auki. Ei tarvitsisi huolissaan perheestäsi, läheisistäsi, että heille käy mitään. Tiedätkö miksi? Yksinkertaisesti sen takia, että he pelkäävät Jumalaa. Jos olisi semmoinen valtio, jossa kaikki todella pelkäävät Jumalaa, rakastavat hänen asioitaan, sanansa, puhtaita sanoja raitista oppia ja haluavat sydämestään seurata Herran asioita ja häntä, niin ei tarvitsisi kovinkaan paljon valvontakameroita eikä mitään muutakaan. Ja 18 päättyy listaan tuommoisesta kehon osista, jotka ovat turmeltuneet synnin toimesta silmillä. Kun Paavali puhuu synnin laista, joka on jäsenissäni, roomalaisluku 7.23, niin tuo on se, mistä hän tähän tarkoittaa. Mutta se menee vielä edelle siitä, mitä nuo jäsenet, mitä niillä tarkoitetaan tässä. Korvat eivät ole hyvä asia. Heidän korvansa ovat kuurot kuulemaan. Apostolien teot 28 ja 27. Kädet eivät ole hyvä. Hänet, Jeesus Kristus, te olette ottaneet pahoilla käsillänne, olette ristiinnaulinneet ja surmanneet. Apostolien teot 2 ja 23. Aivot eivät ole hyvä. Heidän ajatuksensa ovat vääryyden ajatuksia. Jesaja luku 59 ja 7. Niinpä ihmisen fyysinen varustus on, voisi sanoa, melkoinen katastrofi. Se ei ole kykenevä ottamaan vastaan sitä, mitä sen tulisi ottaa vastaan, tai oppia sitä, mitä sen tulisi oppia, eikä tehdä sitä, mitä sen tulisi tehdä. Eikä tässä vielä aivan kaikki. Kukin jae alkaen jakeesta 10 sisältää tuommoisen vanhan testamentin lainauksen. Jakeet 10-12 on otettu psalmin kirjaluvusta 14 jakeet 1-3. Huomaa, että tuo jae on kirjoitettu ihmisten lapsille, psalmi luku 14 ja 2. Jae 13 on tuota psalmi luku 5 ja 9 ja psalmista 40 ja 3 ja on kirjoitettu vääryyden tekijöille, psalmi luku 5 ja 5, ja pahalle ihmiselle,
ja väkivaltaiselle ihmiselle, psalmista 40 ja 1. Ja 14 on psalmin kirjan luvusta 10 ja 7 ja viittaa tuollaiseen pahaan jumalattomaan. Ja 15-17 otettu Jesaja luku 59 ja 7-8. Ja tuo konteksti liittyy siihen, kun Israel on erotettu Jumalasta heidän syntiensä tähden. Jesaja luku 59, jakeet 1-2. Ja 18 on lainattu tuolta psalmi luku 36 ja 1. Ja jälleen tuo viittaus on noihin pahoihin, jumalattomiin. Jos katsot kuhunkin noista psalmin viitteisiin, niin voit huomata, että kullakin on viittaus, suora viittaus ja sovellus tuohon antikristukseen. Niinpä se, mitä sinulla tässä on huolellisesti kätkettynä Pyhän Hengen toimesta kaikilta moderneilta Raamatun selittäjiltä ja opettajilta missä tahansa kirkkoseurakunnissa ja opinahjoissa. Harvemmin näitä kukaan näin ymmärtää selittää. Yliopistoissa ja seminaareissa, teologisessa tiedekunnassa ja niin edelleen. On äärimmäinen ihminen. Ihmiskunnan korkein huippu, Herra 666 itse. Kun kaikki on sanottu ja tehty, niin parhaimmillaan ihmisellä, mitä hänellä on uhrattavana ja annettavana, on ihminen. Psalmi 114 ja 2, joka kieltää Jumalan. Psalmi 4, luku 14 ja 1 ja vertaa sitä Daniel luku 11 ja 37-38. Ja joka on perkeleen johdatuksessa. Psalmi 140 ja 3 ja ilmestyskirja luku 13 ja 2. Parhaimmillaan se, mitä tämä mies voi tarjota ihmisrodulle, on totaalinen kapina Jumalaa vastaan. Psalmi luku 10 ja 7, Daniel luku 7 ja 8 ja 25, luku 11 ja 36, ilmestyskirja luku 13 ja 5-6. Ja täydellinen ihmisyyden alistaminen. Psalmi 140 ja 2, Daniel luku 11, ilmestyskirja luku 13 ja 7 ja kannibalismi, psalmi luku 5. Jakeet 5 ja 9, luku 14 ja 4. Riippumatta siitä, kuinka korkealle maailma uskoo kehittyneensä sen arvostelukyvyssä, suvaitsevaisuudessa ja kaikissa jalostuksessaan, niin suurin osa ihmiskuntaa tulee seuraamaan tätä miestä, niin kuin saksalaiset seurasivat Hitleriä, ranskalaiset seurasivat Napoleonia, ja mongolit seurasivat Tsingis Khania, ja kreikkalaiset seurasivat Aleksanteri Suurta. 6000 vuotta sotaa, diktaattoreita, kansanmurhia eivät ole tehneet pienintäkään lommoa ihmisen kollektiivisessa omassa tunnossa. Ihmiset kerääntyvät tämän lipun alle kuin koirat oksennukseensa ja siat rypemään rapakossaan. Jesaja luku 59, jakeet 1-8, ilmestyskirja 13, jakeet 3-4 ja 2 Pietari luku 2 ja 22. Tähän on jälleen helppo sanoa, olkoon Jumala totta, mutta jokainen ihminen valehtelija. Aamen.